oli kovin paha lama, jos eilen, toissapäivänä, itsenäisyyspäivänä oli isot mielenosoitukset Tampereella. Ja vittu ne käytti jääkiekkomailaa ja jutinaamaria. Voi nyt saatanan. Miten jutti mielenosoitus voi olla? Miten kännissä jutinaamari päällä. Miettikää, jos lähetettiin niinku ulkomaille. Joku vitu BBC-juttu siellä. Oh, so who is this guy? Is this some dictator or something? Very dangerous, they mock him. Very dangerous man, probably. Ja sitten mä, no, it's this Timo Jutilais. Oh, what has he done? What has he done to your people? What has he done? Well, he's, you know, this grillimeister, you know. Nyt rillataan!